Kirkko olkoon niin kuin puu, se kodin luona saakoon kasvaa. Olkoon rukous ja riemu aina lehtiensä alla. Juuret tyhjäkö se maahan, paksat korkeuksin taivaan. Hedelmää se saakoon kantaa, suokoon riemun myötä tunnon. Istutettu partaalle vetten, luojamme luota, voiman se May this church be like a tree behind your house there in your garden. Meeting place for joy and feast, and simple prayer beneath its branches, with its fruitfulness so fertile, and its pathways high to heaven. May this church bear fruit of justice, acts of loving and compassion. Lapsena yksi lempipaikoistani oli mummolan pihan suuri puu, jossa oli paksu runko ja vahvat oksat, täydellinen kiipeilypuu. Sen oksilla olo tuntui kuin olisi turvallisessa sylissä. Aikuisena nuo oksat eivät kutsuneet enää kiipeämään, mutta aina puuta katsoessa tuli turvallinen ja lohdullinen olo. Oli jotakin pysyvää, vaikka moni muu asia muuttui. Tänään helluntaina vietämme kirkkomme syntymäpäivää ja Pyhän Hengen juhlaa. Jo lähes 2000 vuotta kristityt ovat Pyhän Hengen rohkaisemina vieneet evankeliumin sanomaa eteenpäin. Elämämme on nykyään monin tavoin erilaista kuin apostolien elämä, mutta jokin asia on pysynyt muuttumattomana. Tarpeemme lohdutukselle, yhteydelle ja rohkaisulle. Näitä asioita Jeesuksen lupaama puolustaja Pyhä Henki meille tarjoaa. Kirkkomme luo meille paikan pyhän kohtaamiselle, juuret syvällä menneisyydessä, mutta uudet tuoreimmat oksat tulevaisuuteen tähyillen, luoden uusia raikkaita vihreitä silmoja. Kirkko siis olkoon niin kuin puu. Mitä tämä voisi tarkoittaa? Tämä kysymys kutsuu meitä yhteiseen työhön, luomaan kirkon oksista turvalliset vahvat ja sellaisen paikan, jossa meillä kaikilla on hyvä olla, jossa jokainen saa omalla kielellään ja persoonallaan tulla nähdyksi ja kuulluksi. Luomaan uusia, vihreitä, tuoreita lehtiä. Kirkossamme saamme ennen kaikkea yhdessä tähyillä kohti iankaikkista elämää. Ensimmäisessä korinttilaiskirjeessä sanotaan, Kristus on kuin ihmisruumis, jolla on monta jäsentä. Vaikka jäseniä on monta, yhdessä ne muodostavat yhden ruumiin. Meidät kaikki, olimmepa juutalaisia, kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on kastettu yhdeksi ruumiiksi. Yksi ja sama henki yhdistää meidät. Olemme saaneet juoda samaa henkeä. Suuri maailmanlaajuinen puu, meidän kirkkomme, eläköön keskellämme, meitä kannatellen ja lohduttaen. Toivon, että sinäkin voit löytää paikkasi sen turvallisilta oksilta. Tule rauhan henki, henki Jumalaa.
tule pyhä henki ja lähetä taivaallisen palosi säteily. Tule köyhien isä, tule lahjojen antaja. Tule sydänten valo, sinä paras lohduttaja. Etsi kaikki eksyneet, anna uskoville, sinun luottaville, pyhät lahjasi. Aamen. Isän kädet, kannatelkoot sinua. Vapahtajan kädet, syleilkööt sinua. Hengen kädet, keinutelkoot sinua. Jumalan kaikkivaltiaan siunaus, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen siunaus pitäköön sinua ikuisesti sylissään. Aamen. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. On the mountain my Lord spoke, out of his mouth came fire and smoke. In the valley, on my knees, as my Lord have mercy please. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. Jordan River, chilling cold, chills the body, but not the soul. All around me looks so shy, ask my Lord if all was mine. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. But one train on this track runs to heaven and runs right back. St. Peter waiting at the gate says, come and sinner, don't be late. Every time I feel the Spirit moving in my heart, I will pray. Every time I feel the Spirit moving in my heart,